Morjesta, morjesta. Tänään ei ole perinteistä lauantai-liveä tullut, mutta palataan asiaan ensi lauantaina. Sitten mölistään porukalla taas. Tuo oikeastaan YouTube Jani innotti mua, että nyt kun mä huomasin, että tuolla on komea kuutamo, niin tästä on ollut paljon puhetta, että kuinka olla romanttisesti kuutamon valossa auton konepellillä. Mä ajattelin katsoa, että onko se nyt se juttu, mikä tekee ihmisen onnelliseksi. Mä koitan olla romanttisesti kuutamon valossa auton konepellillä tänään, niin siksi ei tullut lauantai-liveä tänään. Moi.